Aloita lainojesi uusiminen kirjautumalla Piki-verkkokirjastoon. Kun olet luonut käyttäjätunnuksen, voit kirjautua myös kirjastokorttisi numerolla ja tunnusluvulla. Klikkaa Lainani. Sinulla on mahdollisuus uusia lainojasi 5 kertaa. Uusiminen ei ole mahdollista, jos lainoihisi kohdistuu varauksia. Voit uusia kaikki lainat klikkaamalla Uusi kaikki. Näet ilmoituksen, lainasi on uusittu. Jos taas haluat uusia vain osan lainoistasi, valitse teokset lainoistasi yksitellen. Nyt voit klikata Uusi valitut. Näet myös jäljellä olevien uusintakertojen määrän.